Joo, olipa intensiivinen kokous. 7 tuntia varmaan kaiken kaikkiaan ilman mitään viestintälaitteita. Pakottaa ihan jokaisen keskittymään pelkästään kuuntelemiseen ja ajattelemiseen. Tekee hyvää. Mutta olen tosi tyytyväinen siis keskustelutasoon, laatuun, avoimuuteen. Ensin puhuttiin aika pitkään transatlanttisesta suhteesta Trumpin kauden alusta. Ja tietenkin tämä kauppapolitiikka oli siinä nyt se ensimmäinen aihe. Ja mielestäni se oli aika selkeä se meidän positio, että me ollaan iso markkina, jos me toimitaan yhdessä ja kun me toimimme yhdessä, niin kyllä Yhdysvaltojen kannattaa ja pitää meitä kuunnellakin. Että meidän täytyy sanoa, että me ollaan valmiita neuvottelemaan, keskustelemaan, mutta täytyy myöskin olla niin kuin valmis sanomaan, että me puolustamme sit myöskin itseämme ja ollaan tarvittaessa valmiita vasta toimiinkin, jos sitä vaatii. Että Yhdysvallat on kuitenkin ja tulee jatkossakin olemaan, on ihan varma siitä, niin Suomen tärkein liittolainen ja keskeinen kauppakumppani, siis Euroopan ja Suomenkin tärkeä kauppakumppani, niin siksi siinä niin kuin täytyy vaan hyvällä itseluottamuksella ja itsetunnollakin Euroopan mennä niihin neuvotteluihin mukaan. Mitä esityksiä ei vielä ole, myöskin pitää olla suhteellisen rauhallinen tilanteen suhteen. No sitten Yhdysvallat tietenkin sit liittyy tähän Euroopan turvallisuuteen, mitä suurimmin mihin sitten mentiin niin kuin loppupäiväksi se keskustelu. Eli niin kuin olen todennut monta kertaa aikaisemmin, niin joka tapauksessa Yhdysvallat vähentää sitoutumista ja panostaa Euroopan puolustukseen, koska heidän intressit siirtyy koko ajan muualle. Ja Trump johdonmukaisesti jo 2018 hän vaati Euroopalta isompaa vastuuta, hän oli silloin oikeassa, ja nyt hän jatkaa sitä linjaa, niin olen varma, että näin tulee tapahtumaan. Tämä on Natossakin minusta jo ikään kuin todettu, että näin pitää tehdä, ja tuon meidän pöydän ääressä se on monta kertaa todettu, että meidän pitää ottaa isompi vastuu sekä nyt lyhyellä aikavälillä Ukrainan tukemisesta, olla valmiit siihen, mutta sitten ennen kaikkea Euroopan puolustamisesta. No sitten kun mentiin tähän Euroopan puolustusratkaisuun, niin ensinnäkin tämä niin kuin tilannekuva, se jaetaan hyvin yhtenäisesti sävyeroilla siitä, että kuinka iso uhka Venäjä on, mutta kukaan ei sitä kyseenalaista, etteikö Venäjä ole suuri uhka Euroopan turvallisuudelle nyt ja pitkään aikaan. Totta kai meidän itäisemmällä reunalla olevien ja pohjoisemmassa olevien puheet on alarmistisempia. Minusta se on välttämätöntä, koska halusi itsekin vahvistaa sitä kuvaa siitä, että Venäjä on pysyvä uhka ja meidän täytyy siihen varautua. Mutta tämä tilannekuva oli mielestäni jaettu. Sitten sen jälkeen yhteinen näkemys on siitä, että tämä edellyttää Euroopan yhteisen puolustuksen vahvistamista. Ja nyt maaliskuussahan me saadaan sitten valkoinen kirja, josta alustavia linjauksia hahmotteli komission puheenjohtaja von der Leyen ja sitten sen jälkeen käytiin laaja keskustelu. Mutta sen pitää lähteä sen Euroopan puolustuksen ja panostusten tarveperustasta uhka-arviosta. Ja sen jälkeen sitä rahaa pitää suunnata niihin kyvykkyyksiin, joita tarpeiden ja uhka-arvioiden perusteella tarvitaan. Sellaisia, mitä Euroopalla ei riittävästi ole. Ja niitä pitää tietenkin suunnata alueelle, jossa niillä on suurin tarve. Tästäkin mielestäni oli niin kuin aika laaja yksimielisyys, ei aiheuttanut siis debattia. Tuli omassa puheenvuorossa ja monessa muussakin esille nämä peruslähtökohdat. Lähtökohtia on myöskin se, että kaikki pitää tehdä erittäin tiiviissä yhteistyössä Naton kanssa. Ja se lähtee kansallisista tarpeista yhdistettynä Naton näihin suorituskykytavoitteisiin. Ja sitten meidän valkoisen kirjan kautta pitää määritellä se Euroopan unionin tehtävä ja rooli tässä. No sitten kun tämä kaikki tulee tarvitsemaan tietenkin laajaa toimenpidekokonaisuutta, tässäkin yhteydessä muuten nousee aika voimakkaasti esille useissa puheenvuoroissa regulaatio ja byrokratia, joka tällä hetkellä muun muassa estää erilaisten yhteishankintojen tekemisen. Standardisointi on se, mitä nostaa paljon esille, joka helpottaisi sisämarkkinoilla
sekä hankintoja että varmasti tuotteiden kehittämistä. Mutta sitten tullaan tähän rahoituskysymykseen, koska on selvää, että tarvitaan myöskin lisää rahoitusta. No siinä ensimmäisenä perustetaan kansallinen rahoitus. Ja aika suurta yksituumaisuutta pöydän ääressä tuntui olevan siihen, mikä on ollut Suomenkin tavoite, että näissä finanssipolitiikan säännöissä oli sitä poikkeuksellisessa ajassa joustoa, koska me joudumme, ei pelkästään Suomi, vaan lähestulkoon kaikki Euroopan maat käyttämään tämän turvallisuustilanteen ja Ukrainan tukemisen takia todella summia turvallisuuteen ja puolustuksen vahvistamiseen, että ne niin kuin katsotaan joustavasti näiden finanssipolitiikan sääntöjen tulkinnassa. Se antaa liikkumavaraa ja se olisi itse asiassa aika nopea tapa myöskin kasvattaa kansallisia budjetteja, kun annetaan liikkumavaraa, eikä se johtaisi siihen, että kun on puolustukseen pakko panostaa, ettei se johtaisi leikkauksiin sitten jostakin esimerkiksi hyvinvointiyhteiskuntien kannalta tärkeästä asiasta. No Suomen vedolla on aloitteestani tehty kirje, johon lähti 17 muuta maata mukaan EIBin edelleen sen mandaatin laajentamisesta, sai vahvan tuen. Erittäin vahvan tuen, ja siinähän idea on nyt se, että kun se ensimmäisessä aallossa, kun me se kirje tehtiin, niin sitä laajennettiin sinne kaksikäyttötuotteiden suuntaan, ja se jäi kapeaksi. Mutta siis se oli myöskin se meidän esitys. Kun se sai niin paljon kannatusta, niin me tehtiin tämä toinen vaihe, jossa on nyt iso muutos. Eli pystytään, kun tämä viedään sitten sinne sääntöihin, niin silloin pystytään rahoittamaan perinteisempääkin puolustusteollisuutta, kuten esimerkiksi ammustuotantoa, jos jonkun tämmöisen esimerkin ottaa. Eli silloin tullaan sitten jo ihan muuhunkin kuin kaksikäyttötuotteisiin, eli tämmöiseen isoaan massaakin vaativaan puolustusteolliseen tuotantoon. Ja kun me tarvitaan sitä rahaa sinne yksityisiä investointeja vivuttamaan, koska onhan tämä samaan aikaan valtava markkinamahdollisuus. Jos ja kun puolustusbudjettia nostetaan koko Euroopassa, kun pelkästään se, että kaikki Euroopan maat nostaa sinne 2%, ja jos NATO tulee vaatimaan ja kun se tulee vaatii vielä korkeampia lukuja, niin se on niin suuri ja valtava määrä rahaa ja investointeja, hankintoja, että mielestäni tämä keskustelu siitä, että mistä ostetaan, ei ole niin relevantti, koska kaikille riittää tekemistä, riittää tuotettavaa. Ja siinä on kyllä välttämätöntä myöskin silloin olla valmiita ostamaan muualta, esimerkiksi Yhdysvalloilta, joilla on monilta osin maailman parasta teknologiaa ja tarviketuotantoa. Mutta yksityinen raha ja sen tukena esimerkiksi EIBin lainat ja takaukset nostaisi sen teollisuuden nopeastikin ihan eri tasolla, ja sitä me tarvitaan, kun ei niitä valtiot niitä laitoksia lähde rakentamaan tai siinä ei ole järkeä. Summa summarum, niin jäi siis hyvän asentoon tämä jatkotyö. Maaliskuu Jouko on sitten reilun kuukauden päästä. Ja minusta siinä oli aika selvät sävelet, että mitä komissio lähtee nyt sitten rakentamaan ja tuomaan meille. Keskustelut jatkuu, ei odotella sinne maaliskuulle asti, vaan jatkuvasti käydään keskustelua, pyritään vaikuttamaan sisältöihin, joista viimeisenä ja tärkeänä sanon Suomen kannalta sen, että jos rahoituksessa käytetään lainaelementtiä, niin kun me ylipäänsä suhtaudutaan nyt avoimesti erilaisiin kaikkiin näihin rahoitusvaihtoehtoihin, koska tämä on niin eksistentiaalinen, niin kuin olen nyt monta kertaa sanonut, tämä puolustuksen vahvistaminen. Jos lainaelementtiä käytetään ja yhteistä rahaa, niin se on käytettävä niihin kapasiteetteihin, joita tarvitaan, ja siellä, missä Eurooppaa puolustetaan. Ja ensisijaisesti tapauksessa yhteisessä rahoituksessa laina- ja takausvälineet on ensisijaisella sijalla. Mutta nyt on aika avoimesti katsoa, mihin tämä menee, pystyä rakentamaan eurooppalaista puolustusta niin nopeasti ja niin vahvasti kuin mahdollista. Kiitos. Tämä mikrofonia vai Janne Puumalainen MTV ensimmäisenä. Kiitos
kysyn tästä lainaelementeistä, mihin päätittekin, että miten arvioisitte tämän keskustelun jälkeen sitä, että miten laajaa tukea tällaisille rahoitusvaihtoehdoille EU-maiden kesken löytyy, miten esimerkiksi ne maat suhtautuvat, jotka eivät tällaisessa järjestelyssä olisi saamapuolella? Jos mä vertaan keskusteluihin joidenkin aikaisempien yhteislaina elementtien tai välineiden kohdalla, niin tässä on ollaan paljon enemmän lähtökohdilta samassa ja näkemys on yhteinen. Aika laajasti jaetaan välttämätön tarve. Mutta totta kai kun ei ole esitystä, niin varmasti niitä reunaehtoja, kuten itsekin niitä totesin, niin niitä kyllä jotkut maat esittää, mutta kun aloitin siitä tilannekuvasta, kaikki jakaa sen, se on niin vakava ja rahan tarve on ilmeinen. Minusta nyt siinä pöydässä nähdään se, että ollaan myöskin avoimia odottamaan ratkaisuja. Kukaan ei sanonut eksaktisti ei. Toiset oli vähän kriittisempiä, mutta suuri osa suhtautui avoimen neutraalisti, kuten allekirjoittanut. Otetaan nopea jatko. Näettekö, että tässä on vaarana sellainen, että nämä jotkut maat, joilla ei ole niin iso, tai Venäjä ei näyttänyt niin eksistentiaalisena uhkana, ja jotka ei ole päässyt tähän Naton puolustusmenotavoitteeseen, on aika kaukana siitä, tietyt Etelä-Euroopan maat, niin he näkee sitten taas, että tällainen väline voisi olla tapa paikata sitten heidän tätä puolustusaukkoa. No minusta me emme sitä varten sitä välinettä rakenna. Siksi sanoin, että sen tarpeen pitää perustua niihin kansallisesti ja Naton sisällä määriteltyihin suorituskykytarpeisiin. Jos me tätä käytetään, niin silloin pystytään määrittelemään se, että mihin sitä suunnataan sitä rahaa. Ja minusta on aivan oleellista, koska ei me olla rakentamassa sellaista elementtiä, jolla paikataan joidenkin tekemättömyyksiä. Joo, kiitos. Kiitos. Paljon asioita, joista voisi kysyä, mutta jos me yritän ottaa 3 tiivistä kysymystä. Mä koitan muistaa. No niin. Ensin näistä Yhdysvaltain tullien uhasta. Trump toisti myöhemmin tänään vielä, että todennäköisesti EUlle tulee tulleja. Niin minkä verran tästä keskusteltiin ja syntyykö siellä nyt sellainen käsitys, että onko komissiolla jäsenmaiden tuki esittää niitä vastatoimia, symmetrisiä vastatoimia Yhdysvalloille? Ensimmäinen. Toinen, mitä Grönlannin tilanteesta puhuttiin ja puhuttiinko esimerkiksi Naton läsnäolon lisäämisestä Grönlannissa? Ja se 3. kysymys vielä, puhuttiinko siitä, että minkälaiseen puolustusmenotavoitteeseen Euroopan maat ovat Natossa valmiina, kun oltiin Rutten kanssa lounaalla? Kiitos. Ensin kaikkiin näihin totean sen, että oli epävirallinen kokous, että me ei tehty päätöksiä eikä niin ollen jokaiseen asiaan muodostettu eikä kuultu jokaisen jäsenmaan kantaa. Että tämä pitää myöskin jättää sellaisena niin varauksena siihen, että jos esimerkiksi lainakeskusteluun niin joku jätti käyttämättä puheenvuoron ja luontaa sellaista kuvaa, että kaikki oli yksimielisiä, mutta se yleiskeskustelun sävy oli se, miten kuvasin. Mutta sen jos aloitetaan näistä tulleista, minusta keskustelun yleinen henki ja tuki vahva oli komissiolla siitä, että pitää valmistella ja valmistautua edelleen neuvotteluihin ja tarvittaessa myöskin vastatoimiin. Minusta se mandaatti oli aika selkeä, vaikka virallisia päätöksiä ei tehdä. Sitten toinen, tämä Grönlanti-kysymys, siitä neuvoston puheenjohtaja Costa sovittiin, että hän antaa siitä statementit tuossa omassa pressissä, joka ilmeisesti näihin aikoihin. Voin todeta sen, että me hänen suullaan viestimme sen, että me kunnioitamme kansainvälistä oikeutta, YK:n peruskirjaa, alueiden tai valtioiden alueellista koskemattomuutta ja itsenäisyyttä. Se viesti on aika selkeä ja se, että Euroopan unioni
seisoo tässä Tanskan tukena. No sitten Naton läsnäolo ei puuttu siitä, mutta se on tiedossa, että Yhdysvalloillahan on ollut puolustussopimus Tanskan kanssa ja Grönlannin osalta jo muistaakseni 50-luvusta lähtien, ja Yhdysvalloilla on tukikohta. On ollut aikanaan hyvin paljon enemmänkin sotilaita, eli mielessä tämä sotilaallinen läsnäolo on mahdollista, ja Tanska on kertonut olevansa valmiit syventämään yhteistyötä sillä puolella ja myöskin tekemään kauppaa ja bisnestä Yhdysvaltojen liittolaisen ja kumppanin kanssa. Ja oliko vielä joku kysymys? Se puolustusmenotavoite. Se puolustusmenotavoite ei kuulu tähän pöytään, niin siksi sitä ei keskustella tuossa. Ja sitten Hannelle muille Yle. Mä en ihan ymmärtänyt, mitä tarkoittaa tämä uusi rahoitusväline. Onko se niin kuin RRF-tyyppinen vai EVM-tyyppinen vai minkälainen? Siitä yksityiskohdista ei puhuttu, ei ole esityksiä. Et se yhteinen raha, ja tässä tapauksessa sanoin, että se ei voi olla MFF-rahaa, koska siellä ei ole nyt mitään rahaa. Ja jos seuraavaan rahoituskehykseen tulee jotain, niin se olisi toinen kysymys. Tässä puhutaan nopeammasta tarpeesta ja mahdollisesti suuremmista tarpeista. Silloin se olisi jonkinlainen yhteinen rahasto, mutta toistan, ei ole esityksiä. Nyt puhutaan yleisellä tasolla sen tarpeesta. Jos tämän tyyppinen olisi, niin mitkä olisi meidän näkemyksiä siihen, millä ehdoilla sellainen voisi olla ja mihin sitä pitäisi käyttää. Voisiko se siis olla voisiko se olla uusi tämmöinen koronapakettityyppi? No, meillä on aika selkeä näkemys siihen, että tämä RRF oli ainutkertainen. Siis erityisesti tämmöiseen niin kuin kilpailukykyyn suuntautunut elpymisväline, sen tyyppiset, se on hallitusohjelmassakin kirjattu ulkopuolelle. Nyt on kyse Euroopan, sitä myötä Suomen puolustamisesta tässä vaikeassa maailmantilanteessa, niin suhtaudutaan nyt avoimesti ja katsotaan, millaisia esityksiä mahdollisesti tulee. Sitten oli Kreeta Karvala kappale. Mä oikeastaan vielä haluan sen sanoa, että kun näin joitakin otsikoita, että Suomi valmis yhteisvelkaan, no se oli toki otsikko, mutta siis me ollaan valmis ja ymmärretään se, että me tarvitaan rahoitusta Euroopan unionin puolustamiseen. Ja Suomi, jos joku sitä yhteistä puolustuksen vahvistamista tarvitsee. Mutta meillä on erittäin kylläkin vahvat reunaehdot ja näkemykset siitä, että millaista rahoitusta ja mihin sitä voisi käyttää. Tämä on vasta neuvottelun lähtökohtia. Me suhtaudumme avoimesti. No, tässä on kyllä pakko kysyä sitä, että miten se mitä siinä rahoituspaketissa sitten on erilaista, että se poikkeisi niin kuin tästä elpymispaketista? Sanotaan se nyt ihan suoraan, siis käyttötarkoitus. Käyttötarkoitus on aivan eri. Että jos meillä siis, niin kuin mä olen sanonut monta kertaa, että tämä puolustus ja puolustuskyky suhteessa Venäjän ilmeiseen uhkaan ja aggressioon, niin se on niin eksistentiaalinen kysymys, se on niin kuin elinehto. Niin silloin me ollaan valmiita, että siinä käytetään myöskin eurooppalaista yhteistä rahoitusta, kunhan se oikein rakennetaan, ja se käytetään nimenomaan siihen riskiperusteisuudesta lähtevään tarpeeseen, niihin puolustuksen pullonkauloihin, jotta me pystytään varmistamaan isänmaan ja Euroopan turvallisuus, niin silloin se pitää kohdistaa näin. Ja silloin on aivan eri asiasta kysymys kuin siitä, että ammuttiin aika laajalla pensselillä, en tiedä voiko pensselillä ampua, mutta levitettiin aika laajasti eurooppalaiseen talouteen nämä elpymisvälinen rahat. Joo, ne varsinaiset kysymykset, niin tämä kauppapoliittinen yhtenäisyys, kun kuitenkin nämä vastatoimet ja tullit iskee todennäköisesti Eurooppaan eri tavalla, niin oliko tästä jotain epävirallista keskustelua ja miltä se yhtenäisyys vaikutti ja miten te vastaatte tähän kotimaan kritiikkiin, kun sanotaan, että te myötäilette Trumpia, te ette mitenkään niin kuin seiso itsenäisesti ja puolusta demokratiaa ja arvoperusteista länsimaista demokratiaa. Anteeksi, hätäilen tässä vastaamisessani, mutta kun haluan tämän sanoa, emme myötäile. Siis esimerkiksi se, mitä neuvoston puheenjohtaja Costa tulee linjaamaan suhteessa Grönlannin kysymykseen, selkeä linjaus Tanskan tukena. Sen lisäksi niin tämä kauppapolitiikka, niin nimenomaan juuri sanoin sen,
Ja me puhuimme yhdessä siitä, miten Eurooppa on 500 miljardin ihmisen vahva talousalue ja se, että Yhdysvallat tarvitsee myöskin meitä. Ja me valmistaudutaan neuvotteluun tuntien oma arvomme ja ollaan valmiita myöskin vastatoimiin, jos tarpeen. Minusta se on kaikkea muuta kuin myötäilyä. Mutta me emme halua kauppasotaa ja sen takia ensin haluamme tietenkin käydä keskusteluja ja neuvotteluita, mutta viisas varautuu. Joo, ei siinä ollut ongelmaa, koska tämä viesti, jonka totesin, niin kaikki seisoi sen takana, jotka puheenvuoron ovat asiasta käyttäneet. Ja sitten STT Sanna Raitaa. Joo, kysyisin tuosta puolustushankinnoista. Palaisin vielä siihen, että Ranskahan on ollut aika vahvasti sen takana, että näitä tulisi hankkia nimenomaan eurooppalaisilta markkinoilta. Niin käytiinkö tästä keskustelua ja onko Ranska myöntymässä kenties vähän erilaiseen kantaan? Joo. Kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin se tosiasia on tässä se, että sikäli kun kaikki maat nostaa 2 prosenttiyksikköön, jos ja kun Natolta tulee vaateita vielä korkeammasta, ja jos me tehdään yhteisiä eurooppalaisia hankintoja, niin summat ja määrät ovat niin valtavia, että siinä riittää kaikille töitä, eurooppalaiselle olemassa olevalle puolustusteollisuudelle, sitten toivottavasti uudelle rakennettavalle puolustusteollisuudelle ja riittää vielä muualta ostettavaakin. Mä luulen, että tämä on aika sellainen rauhoittava ajattelu ja minusta se on juuri näin. Kaikki ovat nyt saaneet kysyä, jos pääministeri sopii, otetaan vielä. Otetaan, joo. Kiitos. NATO-pääsihteeri Rytte on aika suoraan sanonut sen, että hänen mielestään sitä puolustusmenotavoitetta tullaan nostamaan yli 3%. Ja myös hän on puhunut siitä, että tämä puolustusmenojen nosto todennäköisesti Euroopan maissa johtaa siihen, että rahoitusta pitää etsiä kansallisissa budjeteista jostain muualta. Hän on suoraan sanonut, että sosiaalituet, eläkkeet esimerkiksi voi olla tulilinjalla, niin miten te sanoisitte Suomen näkökulmasta sitä, että voiko olla, että puolustusmenotavoitteen nostaminen tarkoittaa lisäleikkauksia muualla? No ensinnäkin Naton pääsihteeri pysyköön lesteissään. Me huolehdimme sitten meidän osaltamme siis kotimaisesta rahoituksesta ja budjetin rakentamisesta. Ja sitten meillä on nämä eurooppalaiset välineet, joista tässä on puhuttu. Ja nyt se, että tässä todella vaarallisessa tilanteessa, jossa meillä on todellinen sotilaallinen uhka, niin pystyttäisiin käyttämään joustoja, josta tuossa puhuin aikaisemmin, niin se antaisi nimenomaan juuri sen varan, että kun meidän täytyy tässä tilanteessa investoida ja lisätä puolustusmenoja, niin jos on joustavuutta, niin silloin ei tarvitse mennä ainakaan, tai ei tarvitse mennä lyhyellä tähtäimellä leikkauksiin muualta hyvinvointiyhteiskunnasta, ja kun olen luottavainen sen suhteen, että sitä talouskasvuakin vielä jatkossa on, niin ettei tässä lyhyellä tähtäimellä tarvitsisi tehdä näitä ikäviä tai haitallisiakin päätöksiä. Pitkällä tähtäimellä kaiken avain on kilpailukyky. Eurooppalainen kilpailukyky, suomalainen kilpailukyky, korkea työllisyys, menestys, ja tästä me puhuimme myös paljon. Siis kun kaikki ymmärtää sen, että pitkällä tähtäimellä me voimme huolehtia Euroopan turvallisuudesta vain, jos Eurooppa on kilpailukykyinen. Meillä on erittäin vahva tahto siihen, että nyt vihdoin aloitetaan sääntelyn purku, yksinkertaistaminen sääntelyssä Euroopassa. Siitä odotetaan myöskin komissiolta esitystä lähiaikoina. Puhutaan jopa 25% vähennyksestä sääntelyyn, mikä olisi erittäin tervetullutta. Ja myöskin sitten sisämarkkinoiden kehittäminen, pääomamarkkinaunionin vieminen eteenpäin. Nämä nousee kaikissa keskusteluissa. Se on ainut kestävä tapa ratkaista tämä. Siihen pitää pystyä tähän samaan aikaan, mutta onneksi me ollaan tilanteessa, jossa uusi komissio on valittu ja se valmistelee tällä hetkellä työohjelmansa, että näitä erillisiä asiakirjoja niin sääntelyyn, puolustukseen, teollisuuspolitiikkaa ja sitten koko sitä komission työohjelmaa, niin nyt jos joskus on mahdollisuus
vaikuttaa näihin asioihin ja tehdä päätöksiä, jolla kilpailukyky parannetaan ja MFF vielä siihen päälle. Otetaan 2 viimeistä kysymystä. Kauppalehti ja Donald Tusk tuossa päivällä sanoi, että Euroopan yhtenäisyyden säilyttäminen voi olla haastavaa, niin onko se haastavaa tämän kokouksen perusteella ja mikä oli ikään kuin, mikä aiheutti eniten parranpärinää, jos voi sanoa, että mistä ikään kuin keskustelussa väännettiin. Ehkä hämmentävääkin oli se, että tässä kokouksessa ei ollut parranpärinää juurikaan. Erilaisia painotuksia esimerkiksi nimenomaan tässä mahdollisen yhteisen rahoituksen käytössä, kuten itsekin toin esille, että jos sitä käytetään, niin se pitää käyttää siellä, missä Eurooppaa puolustetaan. Ja niihin tarpeisiin, jotka lähtee sotilaallisesta tarpeesta. Eli siis minusta tällainen sisällölliset keskustelut oli voimakkaampia. Mutta kuten sanoin aikaisemmin, ei mitään suurta ristiriitaa, vaan odotetaan esityksiä. Mutta jos tämän päivän perusteella pitää sanoa, niin Eurooppa seisoi siellä yhtenäisenä. No, tässä on kyllä pakko kysyä sitä, että miten se poikkeaa, mitä siinä rahoituspaketissa sitten on erilaista, että se poikkeaisi niin kuin tästä elpymispaketista? Sanotaan se nyt ihan suoraan, siis käyttötarkoitus. Käyttötarkoitus on aivan eri. Että jos meillä siis, niin kuin mä olen sanonut monta kertaa, että puolustus ja puolustuskyky suhteessa Venäjän ilmeiseen uhkaan ja aggressioon, niin se on niin eksistentiaalinen kysymys, se on niin kuin elinehto. Niin silloin me ollaan valmiita, että siinä käytetään myöskin eurooppalaista yhteistä rahoitusta, kunhan se oikein rakennetaan ja se käytetään nimenomaan siihen riskiperusteisuudesta lähtevään tarpeeseen, niihin puolustuksen pullonkauloihin, jotta me pystytään varmistamaan isänmaan ja Euroopan turvallisuus, niin silloin se pitää kohdistaa näin. Ja silloin on aivan eri asiasta kysymys kuin siitä, että ammuttiin aika laajalla pensselillä, en tiedä voiko pensselillä ampua, mutta levitettiin aika laajasti eurooppalaiseen talouteen nämä elpymisvälinerahat. Joo, ne varsinaiset kysymykset, niin tämä kauppapoliittinen yhtenäisyys, kun kuitenkin nämä vastatoimet ja tullit iskee todennäköisesti Eurooppaan eri tavalla, niin oliko tästä jotain epävirallista keskustelua ja miltä se yhtenäisyys vaikutti ja miten te vastaatte tähän kotimaan kritiikkiin, kun sanotaan, että te myötäilette Trumpia, te ette mitenkään niin kuin seiso itsenäisesti ja puolusta demokratiaa ja arvoperusteista länsimaista demokratiaa. Anteeksi, hätäilen tässä vastaamisessani, mutta kun haluan tämän sanoa, emme myötäile. Siis esimerkiksi se, mitä neuvoston puheenjohtaja Costa tulee linjaamaan suhteessa Grönlannin kysymykseen, selkeä linjaus Tanskan tukena. Sen lisäksi niin tämä kauppapolitiikka, niin nimenomaan juuri sanoin sen, että me puhuimme yhdessä siitä, miten Eurooppa on 500 miljardin ihmisen vahva talousalue ja se, että Yhdysvallat tarvitsee myöskin meitä. Ja me valmistaudutaan neuvotteluun tuntien oma arvomme ja ollaan valmiita myöskin vastatoimiin, jos tarpeen. Minusta se on kaikkea muuta kuin myötäilyä. Mutta me emme halua kauppasotaa ja sen takia ensin haluamme tietenkin käydä keskusteluja ja neuvotteluita, mutta viisas varautuu. Siitä yhtenäisyydestä kysyn vielä, että... Joo, ei siinä ollut ongelmaa, koska tämä viesti, jonka totesin, niin kaikki seisoi sen takana, jotka puheenvuoron ovat asiasta käyttäneet. Ja sitten STT Sanna Raitaa. Joo, kysyisin tuosta puolustushankinnoista. Palaisin vielä siihen, että Ranskahan on ollut aika vahvasti sen takana, että näitä tulisi hankkia nimenomaan eurooppalaisilta markkinoilta, niin käytiinkö tästä keskustelua ja onko Ranska myöntymässä kenties vähän erilaiseen kantaan? Joo, kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin se tosiasia on tässä se, että sikäli kun kaikki maat nostaa 2%, jos ja kun Natolta tulee vaateita vielä korkeammasta, ja jos me tehdään yhteisiä eurooppalaisia hankintoja, niin summat ja määrät ovat niin valtavia, että siinä riittää kaikille töitä, eurooppalaiselle olemassa olevalle puolustusteollisuudelle, sitten toivottavasti uudelle rakennettavalle puolustusteollisuudelle ja riittää vielä muualta ostettavaakin. Mä luulen, että tämä on aika sellainen rauhoittava ajattelu ja
minusta se on juuri näin. Kaikki ovat nyt saaneet kysyä, jos pääministeri sopii, otetaan vielä. Otetaan, joo. Janne on. Kiitos. NATO-pääsihteeri Rytte on aika suoraan sanonut sen, että hänen mielestään sitä puolustusmenotavoitetta tullaan nostamaan yli 3%, ja myös hän on puhunut siitä, että tämä puolustusmenojen nosto todennäköisesti Euroopan maissa johtaa siihen, että rahoitusta pitää etsiä kansallisissa budjeteista jostain muualta. Hän on suoraan sanonut, että sosiaalituet, eläkkeet esimerkiksi voi olla tulilinjalla, niin miten te sanoisitte Suomen näkökulmasta sitä, että voiko olla, että puolustusmenotavoitteen nostaminen tarkoittaa lisäleikkauksia muualla? No ensinnäkin Naton pääsihteeri pysyköön lesteissään. Me huolehdimme sitten meidän osaltamme siis kotimaisesta rahoituksesta ja budjetin rakentamisesta. Ja sitten meillä on nämä eurooppalaiset välineet, joista tässä on puhuttu. Ja nyt se, että tässä todella vaarallisessa tilanteessa, jossa meillä on todellinen sotilaallinen uhka, niin pystyttäisiin käyttämään joustoja, josta tuossa puhuin aikaisemmin, niin se antaisi nimenomaan juuri sen varan, että kun meidän täytyy tässä tilanteessa investoida ja lisätä puolustusmenoja, niin jos on joustavuutta, niin silloin ei tarvitse mennä ainakaan, tai ei tarvitse mennä lyhyellä tähtäimellä leikkauksiin muualta hyvinvointiyhteiskunnasta, ja kun olen luottavainen sen suhteen, että sitä talouskasvuakin vielä jatkossa on, niin ettei tässä lyhyellä tähtäimellä tarvitsisi tehdä näitä ikäviä tai haitallisiakin päätöksiä. Pitkällä tähtäimellä kaiken avain on kilpailukyky. Eurooppalainen kilpailukyky, suomalainen kilpailukyky, korkea työllisyys, menestys, ja tästä me puhuimme myös paljon. Siis kun kaikki ymmärtää sen, että pitkällä tähtäimellä me voimme huolehtia Euroopan turvallisuudesta vain, jos Eurooppa on kilpailukykyinen. Meillä on erittäin vahva tahto siihen, että nyt vihdoin aloitetaan sääntelyn purku, yksinkertaistaminen sääntelyssä Euroopassa. Siitä odotetaan myöskin komissiolta esitystä lähiaikoina. Puhutaan jopa 25% vähennyksestä sääntelyyn, mikä olisi erittäin tervetullutta. Ja myöskin sitten sisämarkkinoiden kehittäminen, pääomamarkkinaunionin vieminen eteenpäin. Nämä nousee kaikissa keskusteluissa. Se on ainut kestävä tapa ratkaista tämä. Siihen pitää pystyä tähän samaan aikaan, mutta onneksi me ollaan tilanteessa, jossa uusi komissio on valittu ja se valmistelee tällä hetkellä työohjelmansa, että näitä erillisiä asiakirjoja niin sääntelyyn, puolustukseen, teollisuuspolitiikkaa ja sitten koko sitä komission työohjelmaa, niin nyt jos joskus on mahdollisuus vaikuttaa näihin asioihin ja tehdä päätöksiä, jolla kilpailukyky parannetaan ja MFF vielä siihen päälle. Otetaan 2 viimeistä kysymystä. Kauppalehti Donald Tusk tuossa päivällä sanoi, että Euroopan yhtenäisyyden säilyttäminen voi olla haastavaa, niin onko se haastavaa tämän kokouksen perusteella ja mikä oli ikään kuin, mikä aiheutti eniten parranpärinää, jos voi sanoa, että mistä ikään kuin keskustelussa väännettiin. Ehkä hämmentävääkin oli se, että tässä kokouksessa ei ollut parranpärinää juurikaan. Erilaisia painotuksia esimerkiksi nimenomaan tässä mahdollisen yhteisen rahoituksen käytössä, kuten itsekin toin esille, että jos sitä käytetään, niin se pitää käyttää siellä, missä Eurooppaa puolustetaan. Ja niihin tarpeisiin, jotka lähtee sotilaallisesta tarpeesta. Eli siis minusta täällä ne sisällölliset keskustelut oli voimakkaampia. Mutta kuten sanoin aikaisemmin, ei mitään suurta ristiriitaa, vaan odotetaan esityksiä. Mutta jos tämän päivän perusteella pitää sanoa, niin Eurooppa seisoi siellä yhtenäisenä. Ja mä olisin itse tähän liipaten vielä tämä Suomen linja, että jos mennään yhteiseen velkarahoitukseen, niin se raha pitää käyttää siellä, missä Euroopan puolustusta tarkoittain EUn itärajalla, niin saako tämä ajatus niin kuin yksiselitteistä tukea EU-mailta? Onko Espanjan ja Portugalin kaltaiset maat niin kuin avoimia sille, että he osallistuvat ikään kuin vain maksumiehinä rakentamaan tai investoimaan niin kuin EUn itärajalle? Ja mitä puhuttiin niin kuin näistä mahdollisista yhteistä, eurooppalaisista isoista puolustushankkeista? No mun on vaikea
vaikea sanoa vielä, miten kukin maa sitten tulee näihin sisältöihin mahdollisiin suhtautumaan, se nähdään sitten aikanaan. Mutta meillähän on sellaisia kyvykkyyksiä, joita tarvitaan koko Euroopassa, esimerkiksi ilmapuolustus. Tai meidän täytyy luultavasti panostaa yhdessä tekoälyn kehitykseen ja nimenomaan puolustusnäkökulmasta, turvallisiin verkkoihin, kyberturvallisuuteen, jotka menee jo limittäin sinne niin puolustusinvestointien ja puolustuksen kanssa. Ja sieltä löytyy siis on paljon asioita, jotka me tarvitaan joka puolella. Ja sitten on selvästi sellaisia elementtejä, joita nostin esille, kuten Suomen näkökulmasta maavoimat. Sanoisin, että ne maavoimat, jotka olisi Suomessa tai tulisi Suomeen Eurooppaa puolustamaan, niin kyllä nekin on yhteisellä asialla. Meille Suomelle ilmapuolustus on äärettömän tärkeä kysymys. Ja military mobility. Sekin on eurooppalainen kysymys, mutta erityisesti se on tärkeä meille, varsinkin Suomelle, koska me ollaan nyt täällä Venäjän kainalossa pohjoisessa. Ei missään tapauksessa, vaan joukot on NATO-joukkoja. Me olemme liittyneet NATOon ja NATO on, voisi sanoa tänä päivänä, eurooppalainen puolustusratkaisu ja kun nämä tehdään nimenomaan, nämä on pakko tehdä niin, että meillä ei ole jotain erillistä EU-projektia, vaan kaikki mitä tehdään, niin se perustuu kansalliseen ja NATOn puolustussuunnitteluun ja tarpeisiin ja sieltä katsotaan ne elementit, joita EU voi olla tekemässä. Kuten puolustusteollisuus, kuten military mobility, kuten vaikka sitten mahdolliset rahoitusratkaisut. Kysytään tähän jatkoon vielä näistä maavoimakyvykkyyksistä, mitä sillä rahoitettaisiin konkreettisesti? No sitä pitää kysyä kenraalilta, vaikka kovin tietäväinen olenkin. Päätetään tiedotustilaisuus. Kiitos.